No, en caso. On siellä ihmisiä. Jotta sitten sielläkin paikka videossa. Minäkin olen paikalla. Näin. Pekka Kusti hiljaa. Mutta tuonne ovelasti, huomaatko? On siellä. Ja sitten kun tuonne leikkipaikka, paikka, niin huomaatko? Ja tuonne kauan. Mutta sitä me emme. Ko 40 sekkaa kot. Saisi minuutin. Tuossa on vanha kämppä. Ei oo. Tuossa on joku Pekka Saukkonen. Kustia esittää. Ja tuo katso minuutti, minä pysäytän. Tuossa on tommonen. Ja tässä on tommonen. Niin on, nyt ja tuo on. Valkoinen kukka huomaa.